Mä oon täällä tänään Namiko Kavan eikä Namiko Linksin kanssa. Mä hetken oli se, hei! Tänään meillä olisi vähän kuin tarkoitus puhua tyyleistä ja myös sitten tehdä semmoista pientä muodonmuutosta sellaista. Jep. Eli tosiaan me tullaan tekemään niin, että me tehdään Namikosta vähän sen yummy-tyylinen ja musta taas se jume-tyylinen. Mutta ennen sitä mä tahdon kysyä sulta muutaman kysymyksen. Kun sä aloit tehdä YouTube-videoita, niin sä olit nimellä Namiko Kawaii ja sulla oli tosi feirkei tyyli ja semmonen tosi räväkkä tällainen. Ja ihan rehellisesti asian sanottuna, mitä tapahtui? Mä en tiedä, mistä sä puhuit. Se on tapahtunut, älä nyt, se on tapahtunut. Se on mä ihmettelen, että miten paljon mä muistan, että sulla oli just semmosia kaikkia cotton candy milk me vaatteita ja kaikkea tällaista. No siis se Namiko Kawain kulta-aikahan oli se pikku lolita-aika ja sitten nämä ensimmäiset semmoiset pastelliset vaatteet, varsinkin se semmonen himekut-keltaiset ponnarihiukset ja paljon vaaleanpunaista. No niin söpöä silloin. Ajat muuttui ja mä en tiedä, onko se sitten koska mä halusin tehdä videoita silleen, että ihmiset kiinnittää huomiota siihen, mitä mä sanon, että mä halusin olla hauska ihmisten mielestä, mutta kaikki alkoi puhua mulle aina sitten siitä mun tyylistä. Niin, ja ne kiinnitti huomiota, kun sä näytit vähän sellaiselta erilaiselta. Niin, ja sitten mä ajattelin, että mä haluaisin, että mun kanava olisi vähän semmonen hauskaa. Mutta se oli nyt leimattu miten elän tämän tyylin kanssa. Kawaii! Että miten elän tämän tyylin kanssa kanava. Se on totta. Mun pitää puhua koko ajan vaan siitä, että miten mua ei kiusata tämän kanssa. Ja mulle se oli silloin aika normaalia. Ennen, siis sen jälkeen kun mä olin aloittanut sen. Niin mua vähän alkoi kyllästyttää se, että mun piti koko ajan toistaa itteeni. Ja mua ärsytti myös se, että kun mä puhuin jotain, niin kaikki kiinnitti huomiota niihin alpakoihin siellä taustalla. Joo, siis tiedätkö, tosta mun on ihan pakko sanoa, että kun sä edustat jotenkin vähän erilaista tyyliä, niin yleensä sua puhutaan puhumaan just semmosesta, että miten sä uskallat pukeutua tolla lailla, kun taas se on niin normaalia. Tiedätkö, ei sitä osannut selittää kaikille, että miten sä löysit rohkeutta pukeutua noin, niin sinä vaan silleen... No en mä uskaltanut olla haastikkaa. Ylipäätään niin kysytään, että mitä sä oot saanut itsetuntoa pukeutua noin, niin se on vähän ollut silleen... Mulla ei nyt ole ainakaan kovin hyvä itsetunto. Silloin Namiko Kawain aikana, ainakin Namiko Kawailla oli tosi hyvä itsetunto. Oikeesti se oli ihan superhyvä. Mä haluan sen samanlaisen takaisin. Mutta asiat muuttui ja mä aloin miettimään ihan liikaa, että mitä muut ajattelee musta. Koska mä halusin tuoda videolla, kun siinä on niin nopeasti se, että sun pitää tehdä ensivaikutelma. Ihan silleen naps ja kaikki klikkaa ja pois ja ne on tehnyt susta jo jonkunlaisen kuvan. Niin mä halusin, että se tuo mahdollisimman aidon kuvan, koska nyt siitä tuli semmonen, että wannabe japanese tyttö, joka haluaa olla anime. Ja sit kun mä en edes paljon kato animea, tuo on ärsyttävää. Siis, mä en ole japanilainen katumuodissa, kun tätä animea, kysytään vaikka, että mistä animesta tuo asuu, niin mä silleen... Ja siis, ihan ylipäätään mä muistan, että susta oli paljon juttua, kawaii-juttuja ja tälleen. Mä katsoin aina silleen, että voi että olisinpa mäkin tollanen. Ja siis kun mä edustin tätä harajuku-painotteista punk-tyyliä silloin. Ei kannata olla kuin Namiko Kawaii. Siis mulle tulee Namiko Kawaista miestä myös ne Kaija. Mä voin lähettää sulle sen kaikista järkyttävimmän kuvan. Mä voin laittaa sen sitten tähän silleen. Voinko mä laittaa sen tästä mun kännykästä, niin sit se ei ole niin skarppi, kun kai ottaa sitä kuvaa. Vaikka se kyllä löytyy oikein helposti tuolta jostain. Toi oli Namiko Kawaii, kun silloin oli näin. Sitten mä vaan lakkasin tekemässä siipiä. Mut sulla on aina söpöt meikit. Niin, koska mä en enää tee siipiä. Mulla oli hirveä kynnys alkaa pukeutua tälleen pastelleihin ja tälleen, koska mulla aina ollut semmonen harjakupainotteinen punk-poika. Semmonen se oli mun lempityyli. Mut sit mä muistan, että mä katsoin aina sun kuvia esimerkiksi. Ja mä katsoin, että voi ei mitä ihania sävyjä ja tällaisia. Vaaleanpunainen on ollut aina mun semmonen salainen lempiväri. Ja siinä on ihan hirveän kauan, että mä oikeesti uskalsin alkaa Mä yritin feirkeitä joskus tosi kauan sitten, mutta mä huomasin, että se ei ollut se mun juttu, koska mä tykkään semmosesta... Ehkä tähän meidän herra ja Kawaii tyylisestä. Onko tuo sun stressilelu taas? Mä oon jotenkin nähnyt, että sen jälkeen kun sä lähdit feirikeistä muuttaa sun tyyliä, se on ollut vähän semmonen jumepainotteinen. Koska sulla oli just liilaa ja semmosia kaikkia söpöjä juttuja. Ja sä teit silloin, eikö sä tehnyt joku video Kawaista joskus? Joo, siis Demin kautta, kun Demi aina pistää mulle vähän kaikkea meikkiin liittyvää, vaikka mä en tiedä oikeesti meikistä yhtään mitään, mä olisin miksi. Mutta niin mä tein meikin. Ja mä olin ihan silleen, oh fuck, tästä mennään, että kuka uskoo, että mä tekisin ikinä meikkivideota enää sen jälkeen, kun mä olin Namiko Kawaii. Mä siis innostuin siitä silloin, mä olin saanut sen tietää ihan just
niinku vähän aikaa sitten siitä. Mä en osannut puhua siinä videossa, mulle tuli hirveät paineet, että nyt mun pitäisi selittää koska kaikki pitää olla niin täsmällistä. Et jos mä teen yhdenkin virheen, niin tulee hirveä paskamyrsky, niin, se meni väärin. Niin siksi mä korostinkin sen sille, mä en oo paras puhumaan tästä, menkää tuohon linkkiin tässä descriptionissa, että siinä on paljon paremmin niin sanottu se. Siinä olikin virheitä, mitä mä siinä sanoin. Jyme on oikeastaan, siis mä en miettinyt sitä, mulla oli nämä lilat vaatteet jo silloin silleen, en mä silloin miettinyt sitä, mutta jos pitäisi, niin se ei ainakaan enää feirike, koska siellä on enemmän värejä. Niin on. Niin sitten unenomainen, niin nykyään mulla ei sanota, että mulla olisi lastenvaatteet, mulla on yöpuku. Niin just, se on unenomainen ihana. Niin yöpuvut on ainakin mukavia. Niin just, ja siis niinku, mulle tulee aina just Jumekavan vaatteesta mieleen just semmosesta, että niistä voisi nukkua. Mulla kun mä aloin niinku, ottaa vaikutteita Jamikavasta, niin se ei ollut hirveän niinku tunnettu tyyli vielä, ja sitä monesti kutsuttiin, että hei, se on niinku pastelligootti. Ja sitten vasta niinku se termi itse asiassa vakiintui mun mielestä vasta niinku joskus paljon myöhemmin sitten. Ja siinä vasta mäkin vasta täysin, että hei, tähän on jamikavaita, mitä mä teen. Ja samoin niinku Jamikava ja Menhero on mulle semmosia todella sydäntä lähellä olevia. Mutta mä en ole koskaan silleen miettinyt sitä, että tuleeko Menhero Jamikavain pohjalta vai Jumekavain pohjalta. Koska niinku mun mielestä ne tulee molemmista. Niin munkin mielestä menee silleen molemmista. Niinku monesti se näkyy, että niinku jossakin se on silleen viivattu, että se tulee Jamikavaista Menhero. Mun mielestä se on niinku molempia semmonen haara. Koska niinku mä näen paljon niinku tai semmoista niinku Jumen-omaista, mutta siinä on kuitenkin Menhero tämmöisiä viitteitä. Tällä videolla me tosiaan tehdään sellainen homma, että kun meillä on täynnä vähän Jume-painotteinen pukeutuja ja Jami-painotteinen pukeutuja, vaikka tällä hetkellä ei siltä näytä, koska mulla on niin paljon pastelleja, niin me tehdään sellainen, että me tehdään Namikosta Jamikavai ja musta taas Jumekavai. Ja me ollaan tehty silleen, että mä olen valinnut Namikolle asukokonaisuuden mun vaatekaapista ja Namiko on taas valinnut asukokonaisuuden mulle hänen vaatekaapista. Seuraavaksi me voitaisiin lähteä katsomaan, miltä nämä näyttää meidän päällä. Ping! Repe. Yritin pitää pokkaa. Onko sä ennen pitänyt ikinä semmosia mustia vaatteita tai semmosia vähän sen niinku synkemmän olosia? Halloweenissa mulla on se viikko, jolloin mä pukeudun pastelkoottiin. Yksi ainoa viikko niinku. Niin se on se yksi viikko aina vuodesta. Sitten mä oon ihan se olipa rakka. Mä tykkään tässä asusta, mutta mulla ei ikinä ollut päällä mekkoa. Ja sitten mä menin tuohon peilin eteen, mä vaan katsoin itteen, että onpa vaan kaunista jotenkin sillä. Mä en ole ikinä nähnyt mekkoa itteni päällä. Silleen. Sitten mä oon pakko pyörittää sitä helmaa tästä. Pystyisikö pukeutumaan noin? En. Olisiko tossa luukki sun Halloween-pukuusi? Vois Halloweenisin vois olla, mutta en muuten. Koska en mä tiedä. Mä en oo mä. Sä en näytä yhtään iteltä. Mä en pysty ilmeille tässä jostain. Tää lasteri varmaan sitten irtoaa, jos mä alan ilmeille. Mulla taas tää niinku, mä tykkään vaaleanpunaisesta, mutta tässä on liilaa ja valkoista. Se on silleen niinku, kaipaatko sä yhtään semmoista vähän sen crazympää luukkia? Crazy! No itse asiassa kyllä, mutta mä kaipaisin siihen vierelle niitä semmosia kavereita, jotka ois myös yhtä crazy. Niinku että jos mä menen kouluun, niin mä en oo ainoa siinä luokassa, joka on sitä haluaa. Mä en ikinä ollut sillä ite läheinen Jumekavan kanssa tai ylipäätään Jume-tyylin kanssa, koska mä oon aina ajatellut, että Jume on niin hillitty tai sellainen rauhallinen. Mä en tiedä mikä se sana sille on, mutta siis taas Jamissa kaikki on niin semmoista räväkkää ja niinku semmoista. Mä niin rakastan, kun Jamikavaissa on just se, että kun sä katsot sitä, se näyttää ulospäin söpöltä, mutta kun sä katsot sitä tarkemmin, niin siellä onkin sitten pelottavia asioita. Onko sitä pelottavaa asiaa ollenkaan Jumessa? En mä tiedä. Mä niinku, jos te tiedät... Jostain mä luin, että sitäkin olisi Jumessa. Joo. Siis mä olin niinku ihan vakuuttunut siitä, että siinäkin on vähän. Joo, jos te tiedätte enemmän tästä asiasta, niin kommentoikaa ehdottomasti alas. Mä en tiedä. Älkää mua kuunnelko. Yksi meidän kaveri sanoi itse asiassa tosi hyvin, että, joo. Että niinku, Jume on kuin hyvää unta ja Jami on taas kuin pahaa unta. Niinku painajaista.
Ja siis me mietittiin tossa sitä hirveästi, että se kuvastaa sitä oikeasti niin hyvin. Ainakin mun mielestä. Mä en niinku ole mikään maailman parhain tietäjä, mutta mun mielestä se kuulosti niin semmoiselle selkeälle, että kaikki loksahti paikalleen se, että se on niinku yhdessä lauseessa pystyt selittämään molemmat. Niinpä. Mutta jos siellä on enemmänkin tämmöisiä katumuodista kiinnostuneita, niin kannattaa mennä tsekkaa Street Fashion Finland. Ihanaa, että sä oot liittynyt meidän ylläpitoon. Ja me yritetään järjestää Suomessa katumuodikasta ohjelmaa ja varsinkin niin kuin koneihin ohjelmaa. Ja kannattaa myös käydä ehdottomasti seuraamassa Street Fashion Finland ja Instagramissa. Sinne julkaistaan myös niin kuin teidän lähettämiä asukuvia. Sinne voi lähettää ihan mitä vaan teidän asukuvia, mitkä sä koet niin kuin katumuodikkaaksi. Että sen ei tarvii välttämättä olla niin kuin Japanin katumuotia. Käykää myös ehdottomasti tsekkaamassa Namikon kanava, jos te ette ole vielä jostain ihmeen syystä käyneet katsomassa sitä. Sieltä tulee myös löytymään kumpi todennäköisemmin tag. Joo, me tehdään se on oikein kiinnostavaa ja meillä oli ainakin hauskaa kuvata. Joo, se on muista pääasia. Eli käykää myös ehdottomasti tsekkaamassa, jos se olisi tullut jo sun kanavalle silloin. Yritetään tehdä nämä samaa, julkaista nämä samaa. Kiitos tosi paljon, että katsoitte tämän videon ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moikka!